Mä uskoisin, että tämä oppiminen tuotantotalon laitoksella on sen tapasta, että se puoli ja toisin niin kuin luo näitä suhteita. Et ehkä huimimmat esimerkit mulla on niin kuin henkilökohtaisesti, kun sitten joku iso rahoittaja on halunnut jonkun tärkeän niin kuin uuden projektin aikaisessa, niin yhdessä päivässä on saatu aikaan semmoinen porukka, jossa on 10 merkittävää firmaa, josta sitten nyt ei nyt ihan pelkästään sattumalta on yli puolet tämmöisiä vanhoja tutalaisia. Tuotantotalouden opiskelijoiden niin kuin profiilit on monessa mielessä hyvin uniikkeja ja ainutlaatuisia. Me ihmiset työllistyy äärettömän hyvin ja se kirjo on tietysti aika laaja. Alumnin työllistymistä voi ajatella niin kuin kolmella tavalla. Että siellä on aika paljon yrittäjiä, eli oman yrityksensä toimitusjohtajia. Toisaalta on hyvin paljon myös asiantuntijoita eri tehtävissä, mutta sitten myöskin ihan johtoa ja ylimpää johtoa. Et kyllä pääsääntöisesti se porukka menee kyllä niin kuin aika korkealle organisaatioissa. Alumnin kanssa meillä kyllä on ollut perinteisesti tosi hyvät suhteet, mikä on kyllä niin kuin valtava vahvuus. Alumniverkostosta on aivan mahtavasti hyötyä. Esimerkiksi harjoitustöiden osalta niin tosi näppärä keino on ottaa vaan niin sanottu matrikkeli käteen ja katsastaa sieltä, että missä alumneja on töissä. Ja sitä kautta kysyä asiaa tai jos haluaa tietoa johonkin asiaan liittyen, niin alumnit yleensä on hyvinkin innokkaita vastaamaan. Alumni on niin iso ja tuotantotalouden koulutusohjelma taas niin pieni, että tavallaan niin kuin siellä on koko ajan kuitenkin siinä alumnin verkoston puitteissa työmahdollisuuksia. En kyllä yhtään ihmettelisi, jos jossain vaiheessa tulevaisuudessa päätyisi jonnekin työpaikkaan ihan tällaisen alumnitutun perusteella. Tässä ei voi olla niin kuin kiittämättä tietenkään niin kuin Prodecoa ja Prodeco-alumnia. Nämä on hyviä yhteisöjä, jotka tarjoaa niin kuin kirjaimellisesti niin kuin elämän pituisia verkostosuhteita.